mestarikokkien taistoa. Mitähän sanovat tuomari? Ruoanlaitto on taidetta, Ace. Vaikka kisa ja kyky olisikin rajallinen. Asenne on kuin voittajalla. Ja me autamme heitä. Kokit ja apulaiset ovat jo vauhdissa. Mennään katsomaan. Vilko wasabi ohuiksi siivuiksi, kiitos. Leila. Joo, mutta mielellään tänään, Miusa. Minä tahdon auttaa. Meidän pitää auttaa yhdessä. Hei, Vincenzo. Olen Flora ja... En kaipaa apua. Osaan laittaa kaalia ja kahvikreemiä vaikka silmät kiinni. Erikoinen ruokalaji, eikä syömäkelpoinen. Ei hän tunnu siitä piittaavan. On maistelun aika. Mitä sanovat ruokakriitikot? Yksi piste Diegolle ja kaksi Akille. Vincenzo jäi hännille. Mitä? Ruuasta ette ymmärrä mitä? Yleisö sen tietää. Löysittekö kyvyn vai nollan? Odota, voimme auttaa. Ei! En kaipaa apua. Taidat kaivata. Ravintolasivulla saat surkeat arvostelut. Nyt ei ole kyse vain kilpailussa häviämisestä, vaan unelmasta. Tiedän mitä teen. Ja annokseni oli täydellinen. Oliko? Mm.